Turkki on lähettänyt liikkeelle kymmeniä tuhansia ihmisiä Kreikan rajoille, jossa rajavartijat tekevät kaikkensa tällä hetkellä, että he eivät pääsi rajojen läpi. Sebastian Tynkkynen, kysytti tänään täysistunnossa aiheesta hallitukselta. Miten hallitus reagoi? Hallitukselta tuli tosi ristiriitainen viesti, eli keskustan kulmuuni korosti sitä, että Suomi olisi tukemassa Kreikkaa näistä toimissaan, mutta sitten vihreä sisäministeri Maria Ohisalo, hänen viestinsä on hyvin toisenlainen. Hän puhuu siitä, että Suomi menee tukemaan Kreikkaa noudattamaan kansainvälisiä sopimuksia ja prosesseja, mikä käytännössä tarkoittaa sitä, että Ohisalo ei suostu siihen, että siellä käännyttäisiin ihmisiä moneen kertaan, monen puolueen toimesta yritettiin kysyä tätä kysymystä, että onko Suomi valmis tähän ja tukemaan Kreikan ratkaisua, että Kreikka kuukauden ajan estää ketään laittamasta turvapaikkahakemusta sisään. Ja tähän me ei saatu tänään vastausta. Ainoastaan Ohisalo lukki paperista useampaan kertaan erilaisia tekstejä ja väisti vastuunsa vastata. 2015 kymmeniä tuhansia ihmisiä tuli Suomeen. Nyt näyttää siltä, että on mahdollista toistua. Onko hallitus ottanut oppia näistä nyt äsken, mitä kerroit, niin näyttää siltä, että hallitus on jopa valmis ottamaan jopa lisää pakolaisia Suomeen. Miltä näyttää? Hallitus ei ole oppinut millään tasolla niistä virheistä, mitä tehtiin 2015. Nyt sisäministeri Maria Ohisalo totesi, että jos tällainen tilanne tulee uudelleen, niin Suomi sekä käännyttää että ohjaa turvapaikkaprosesseihin Ruotsin rajalta tulevia ihmisiä. Ja tämähän on ihan järjetön lausunto. Eli kun kaikki pitäisi käännyttää, eikä yhden yhtäkään pitäisi ohjata turvapaikkaprosesseihin, koska he ovat tulossa nimenomaan Ruotsista, mikä on turvallinen maa. Eli toisin sanoen Ohisalo tulee noudattamaan samanlaista linjaa kuin kokoomuksen Petteri Orpo sisäministerinä aikanaan. Eli ihmisiä otetaan turvapaikkaprosesseihin, tullaan perustamaan järjestelykeskus ja sen jälkeen nämä ihmiset tullaan levittelemään ympäri Suomea. Ja nämä lieveilmiöt alkaa uudelleen isossa mittakaavassa sen jälkeen, mitä me ollaan nähty. Meillähän on ollut esimerkiksi ensimmäinen terrori-isku Suomessa 2017. Meillä seksuaalirikokset kääntyi voimakkaaseen nousuun, yli 100% nousu ulkomaalaisten osa. Ja monia muita lieveilmiöitä, plus se, että me tuhlataan rahaa aivan järkyttäviä määriä sen sijaan, että me voitaisiin auttaa siellä paikan päällä. Kokoomuksen viesti on ollut todella kaksijakoinen. 2015 alkaen kokoomus halusi muistuttaa aina ihmisoikeuksista, mutta nyt tuolla salissa nähdään, että kokoomus onkin kääntymässä niin sanotusti perussuomalaisten linjoille. Miltä tämä näyttää? Voiko kokoomuksen sanaa luottaa siinä, että he ovat vihdoinkin ymmärtäneet sen ongelman, mistä perussuomalaiset on jatkuvasti puhuneet vuositolkulla? Itse en ainakaan pysty kokoomukseen tässä asiassa luottaa millään tasolla. Heillä oli viime hallituksessa kolme eri sisäministeriä, joka ikinen heidän sisäministereistään ajoi tätä samaa linjaa. Kaikki otetaan turvapaikkaprosesseihin, käsitellään ja jaetaan ympäri Suomea. Se, mitä nyt tapahtuu tuolla salissa oppositiopuolue kokoomuksen toimesta, on puhtaasti heiltä pelin politiikkaa ja varsinkin tässä kannatustilanteessa perussuomalaisten pelkoa. Jos he eivät pysty profiloitumaan kovana maahanmuuttoa vastustavana tahona, niin sen jälkeen perussuomalaisten kannatus tulee nousemaan entisestään. He joutuvat tekemään tämän, mutta se on eri asia, että voiko heidän sanansa luottaa pätkän vertaa, nimittäin se on ollut ristiriitainen 2015 vuodesta lähtien. Kiitoksia. Tähän loppuun vielä aivan muutama kysymys. Mitkä on perussuomalaisten toinen linjaukset tähän? Miten nyt tulee toimia lyhyesti? Perussuomalaiset on valmiita tukemaan tätä Kreikan linjaa, eli nyt kuukaudeksi ketään ei ottaisi sieltä Turkin rajalta sisään. Sen lisäksi perussuomalaisten mielestä Suomen pitää omilla resursseillaan, rajavartijoiden sun muiden osalta, niin pitää olla tukemassa Kreikkaa tästä, että nyt nämä tulijat saadaan pysäytettyä. Perussuomalaisten linja on myöskin se, että meidän mielestä EUn ulkopuolella olevilla pakolaisleireillä olevia ihmisiä pitää auttaa, ei täällä sisäpuolella, koska se on niin älyttömän tehotonta. Ja ennen kaikkea, mikä tärkeintä, siinä vaiheessa, jos nämä muut toimenpiteet feilaa, ettei löydy poliittista yhteistä tahtoa ja ihmisiä lähtee tulemaan Ruotsin läpi kohti Suomea, niin joka ikinen ihminen, joka tulee turvapaikkamielessä Suomeen, on käännytettävä ja se raja pidetään kiinni. Kiitoksia paljon haastattelusta. Kiitoksia.